Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle. Ja tänään onkin taas vähän erilainen video tiedossa, eli tämmönen retkivideo. Eli nyt kun kuvaan tätä videota, niin on lauantai 23.5.2026 ja olen lähdössä Helsyn, eli kurkin tässä samalla, odotan bussin tuloa. Olen lähdössä tämmöiselle Helsyn, eli Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen retkelle, bussiretkelle, tuonne Kaukolan harjulle Tammelaan ja tuommoiseen Saaren kansanpuistoon, ei siis kansallispuistoon, vaan kansanpuistoon. Matka tosiaan on tässä kohtapuoli alkamassa, kunhan ensin pääsen lähtöpaikalle, eli sen takia kurkin ton bussin saapumista. Mutta hei, mahtavaa kun oot mukana uudella videolla ja ei kai tässä muuta. Palataan tässä päivän aikana, retken aikana sitten kaikkea mitä tulee vastaan ja tässä kohtaa sanon vaan, että ihanaa tosiaan kun oot mukana, niin ei muuta kuin let's go. Ja sen Suujärven ympäri meidän on tarkoitus kävellä. Ja sitten me lopuksi päädytään uimarannalle. Ja siinä voi siis valita sitten, että haluaako uida siellä. Jos haluaa ylipäätään uida, ei ole pakko. Mutta jos haluaa uida, niin voi valita, että haluaako pulahtaa sinne Kuivajärveen vai haluaako pulahtaa siihen Suujärveen. Että molemmissa voi uida. Ja niin, tää Kaukolaharjun näkötornista sitten sen verran, että jos tiedätte semmoisen Albert Edelfeltin maalauksen kuin Kaukolanharju auringonlaskun aikaan, niin tämä on juuri se näkymä, mikä sieltä näkötornista sitten näkyy. Ja siellä Saaren kansanpuistossa, niin siellä on pidetty tosi pitkään niin juhannusjuhlia, että mun äitikin, joka on Jokioisilta kotoisin, niin on nuorena ollut siellä juhannusjuhlissa, että se on ollut semmoinen juhannusperinnepaikka pitkään. Ja tää Kaukolanharjun näkötorni, niin tää on rakennettu 1920-luvun alussa. Ja ajattelin lukea teille nyt, kun me ollaan menossa sinne näkötorniin, niin 100 vuoden takaa ohjeet, että miten siellä Kaukolan näkötornissa käyttäydytään. Nämä ohjeet on kirjoitettu siis vuonna 1926 Lounais-Hämeen kotiseutu- ja museoyhdistyksen johtokunnan taholta. Niin tämmöiset ohjeet on annettu 100 vuotta sitten. Kun uskomme ja toivomme, että tekin mieluimmin katselette puhtaita maisemia ja laitoksia, niin pyydämme noudattamaan seuraavia ohjeita. 1. Tuulta ei saa tehdä metsään ja käyteltäköön sitä muutenkin varovasti. Sitä ei saa haaskata. 2. Puita ja muita laitteita ei saa vahingoittaa millään tavalla. 3. Puiston tahriminen on kielletty. Paperijätteetkin pantakoon määrättyihin paikkoihin. 4. Kaikenlaiset maalaukset ja piirrokset puihin ja näkötorniin ovat ankarasti kielletyt. 5. Älköön kukaan jääkö näkötorniin tai Kaukolanharjulle jälkeen kello 10 illalla ilman eri lupaa. Tämä yhteisin uhrauksin pystytetty Lounais-Hämeen ainoa näkötorni kauniine ympäristöineen säilyköön myös puhtaana ja ihailtavana meidän kaikkien yhteisessä suojeluksessa. Kaikenlainen vahingonteko on rangaistava rikoslain mukaan yhteisestä vaatimuksesta. Lisäksi saakoon rikkoja kaikkien oikeamielisten yhteisen halveksumisen. Eli tämmöisillä ohjeilla mennään sitten sinne Kaukolaharjun näkötornille. Ja sitten vähän vielä tämän päivän ohjeisiin, niin siellä näkötornilla on semmoinen sääntö, että vain 10 ihmistä saa normaalisti mennä sinne ylös kerrallaan. Mutta nyt kun siellä on tehty kuntotarkastusta, niin todettiin, että sinne saa mennä tällä hetkellä vain 5 ihmistä kerralla sinne ihan ylös. Niin siihen alaosaan saa kyllä, siellä alhaalla on vähän semmoista nähtävää myöskin siellä sisällä, että siellä on vähän kerrotaan siitä historiasta ja muuta, mutta tosiaan, että 5 ihmistä kerralla vaan sinne ylös. Eli matka jatkuu nyt sitten Karkkilasta ja meidän reitti menee nyt menomatkalla tuolta Liesjärven tietä. Eli se on toi, mikä teille on jaettu nyt tuommoinen esite, niin se mikä menee siinä tumman sinisellä se reitti, niin se on meidän menomatkan reitti. Niin siellä kun ajetaan sitä Liesjärven tietä, niin se on semmoinen pieni vanha maisemareitti.
siellä on semmoinen kaunis paikka kuin Vistinkoski, jossa on hienoja vanhoja rakennuksia ja hienoja maisemia, niin kannattaa katsella siellä ympärilleen erityisen tarkasti. Ja sama sitten kun tullaan sinne Porrasta kohti, niin se Porras on semmoinen vanha hieno kylä siinä. Ja sitten kun me tullaan takaisin, niin sitten me ajetaan Portaasta tonne Kakkostielle Hämeen härkätietä. Ja Hämeen härkätie on varmasti monille tuttu niin kuin käsitteenä, mutta tälleen vielä kertauksen vuoksi, niin tämä Hämeen härkätie on siis kulkenut Turun linnasta Hämeenlinnaan. Ja se on tosiaan siis 1500-luvulta vähintäänkin ollut tämä sama linjaus, eli Turusta on kuljettu Liedon, Tarvasjoen, Marttilan, Kosken ja sitten Tammelan Letkun ja Tammelan Portaan kylien kautta Renkoon ja Hämeenlinnaan. Niin tämä Porras on tosiaan ollut semmoinen tärkeä Hämeen härkätien risteyspaikka ja semmoinen, siellä on ollut kievari, eli siellä on sitten niinku yövytty. Ja tämä Hämeen härkätie on ollut 162 kilometriä pitkä ja sitten siihen aikaan kun kuljettiin kävellen tai hevosilla, niin se on kestänyt 4-6 päivään se matka, niin sitten sen takia näihin niin kuin tasaisin väliajoin sinne on syntynyt semmoisia tärkeitä kyliä, kuten tämä Portaan kylä. Siellä on tosiaan niin hienoja vanhoja taloja. Ja niin, sitten on ihmetelty, että mistä se härkätie-nimi tulee siihen tielle, niin jotkut on arvellut, että se tulisi siitä, että kun tuolla Hämeessä on ollut tapana käyttää härkiä vetojuhtina, mutta tuntuu epätodennäköiseltä, että niillä härillä olisi kuitenkaan niin kuin sitä härkätietä pitkin kuljettu, kun se on niin pitkä matka. Mutta toinen arvaus on sitten, että kun se on ollut sieltä linnasta linnaan, niin armeijan marssitie niin on nimeltään Härväg, on niin kuin marssitie. Ja esimerkiksi Tanskan Jyllannissa tunnetaan semmoinen tie, jonka nimi on Härväg. Niin se saattaa tulla myös siitä se härkätie. Mutta nyt tosiaan menomatkalla mennään sieltä Liesjärven tietä ja paluumatkalla tullaan sitten sitä härkätietä. Ja sitten pikkasen vielä tuosta reitistä, mikä me nyt sitten kävellään tuolla perillä. Eli ensin me kävellään sinne näkötornille, siitä mihin jäädään bussilla. Kävellään ensin, siitä on noin 600 metriä siitä bussilta, kävellään sinne Kaukolaharjun näkötornille. Ja sitten 600 metriä takaisin tietysti sitten kävellään siihen parkkipaikalle. Ja sitten sen jälkeen me lähdetään kiertämään tuo Suujärvi. Ja se reitti on tommonen joku 3,5 kilometriä pitkä. Se ei ole hirveän pitkä, mutta me lähdetään kiertämään sitä vastapäivään ja siinä heti alussa on semmosia aika korkeita nousuja ja laskuja, kun se menee semmoista harjumaastoa pitkin. Mutta sitten siellä loppumatkalla, kun päästään tuonne järven pohjoispuolelle, niin siellä on semmoista tasasta ja hienoa lehtoa. Niin mä ajattelin, että se on kivempi niin, että ensin tulee tämmöistä vähän kovempaa reippailua ja sitten loppumatkasta on semmoista helpompaa kävelemistä. Ja me päädytään tosiaan sitten uimarannalle lopuksi. Ja siellä uimarannalla niin toivottavasti on aikaa sitten halukkailla pulahtaa. No niin, kohta ollaan tulossa tämmöiselle Liesjärven kylälle ja täällä on muutenkin kuulemma kivoja tämmöisiä kylämaisemia edessäpäin, niin kuvataan vähän tästä. Ja sitten oli joku Vistinkoski, oliko se semmoinen nimeltään. Mutta katsotaan mitä täällä näkyy. Joskus kun me oltiin näillä matkoilla, niin mulla oli polkupyörä mukana. Tilasissa oli siellä missä se oli tuossa. Kun sä kävit tsektaamassa. Joo, että mä pääsenkö mä bussilla. Porukka ei tuntenut minut, mä laitin pitää. Tämä on kyllä mukava mukkainen mäki, mutta erittäin hyvä, kun antaa asfalttia. Tämä on tosi niinku
Se on ihan sama kuin mä sanoin nyt välillä, että Ruotsin, mä ajetaan se silloin tällä bussilla ja tiet on kapeampi, mutta ne on niin tasaisia. Katsotaan kuin nättiä tässäkin Mm. Tässä oli rommua tässä. Mutta tää on vielä se elinvoimainen Joo. kyllä. No kohta tulee joku Harjun kylä sitten tämän jälkeen ja sitten tulee Liesjärven kylä ja sitten tulee se Vistinkoski. Ja Vistinkoskella oli muistaakseni hienon näköistä. Hyvin hoidettuja taloja. Kivan näköistä. Sitten tämmönen kaunis alo. Mm-hmm. Jep, jep. Sitä mieltä, että aina valitaan maisemareitsi, jos voidaan valita maisemareitsi. Mm. Nyt ollaan Liesjärven kylässä. Kylätalo. Niin, ajatelkaa tämmöinen kannattaa, niin pitää kyllä sanoa, että on hieno. Jaa, hakku. Mm. Ja nyt kun viedään kaikki oksat, no täällä nyt vissiin jäänyt pikkusen, koska poltetaan siitä niin lämpöä. Leveät vesistä, toi järvi näkyy tuohon. Se on niin kuin 2 piippunen juttu. No, Se hyvä, jos me jäädään luontoon. niin. Kaikki Mutta on kyllä tosiaan hyväkuntoisia taloja. Niin on siis just, että selvästi täällä rakastetaan kotejansa. Niin, ja rahaa on. No en tiedä, täällä on hirvittävän halpoja nämä talot. Ai jaa. Siis kaikkialla nyt on romahtanut. Vähänkin mennään Helsingin tai tuon muiden maan ulkopuolelle, niin talojen hinnat on täysin romahtanut. Katsokaa. Joo. Niin, tuolla se Kyynäräharju kuuluu Liesjärven kansallispuistoon tuolla vasemmalla sitten. Joo, Vistinkoski nyt kannattaa kakella. Joo. Eli täällä on joku koski kohta ja se kannattaa katsoa maisemia. Lada. Oi. Oi kun nätti lampu. Pieni. Todennäköisesti tässä on jotain. No niin, meidän retki on alkanut, eli ollaan tultu bussista ulos ja lähdetty tänne
metsätaipaleelle. Täällä linnut pitää konserttiaan. Kuunnellaanpa. Siellä on metsäorvokkia ja valkovuokkoja ja... Oho, kattokaa minkälaista mäkeä lähdetään kiipeämään. No niin, meillä matka jatkuu. Ja tuolla menee meidän ryhmäläisiä ja niin tulee tuolla takanakin. Ja täällä on tämmöistä tosi korkeata harjumaisemaa. Tästä tonne ylöspäin ja alaspäin. Näkyykö siihen? No niin, nyt me on edetty tähän tämmöiselle näköalatornille ja tonne pääsee tällä hetkellä vain 5 henkilöä kerrallaan, joten nyt meidän porukka alkaa sitten jollain syklillä tonne ylös siirtymään ja kun osa tulee alas, niin seuraavat pääsee ylös. Tommonen. Kuvan sieltä sitten lisää maisemia. Lähden menemään tänne näköalatorniin. Tämä on näköjään paikka saanut ihmiset laulamaan täällä. Mä oon nyt kiipeämässä tänne näköalatorniin, eli tommoset kapeat portaat ja täällä on tän näköistä tässä välitasanteella. Ja nyt ei muuta kuin matka jatkuu kohti ylätasannetta. Ja kapeat portaat on. Täytyy varoa, ettei kompastu täällä. Nyt ollaan tulossa seuraavalle tasanteelle. Aikamoinen kiipeäminen on näissä. Tuolla alhaalla näkyy meidän retkeläisiä. Oho. Ja vielä jatkuu. Ja vielä. Oho. En tiedä kiipeisikö korkean paikan kammoset tänne, mutta vielä on kiivettävää vaikka kuinka paljon. No, mä jatkan kiipeämistä. No niin, nyt ollaan näköalatornin ylätasanteella täällä melkein puiden latvoissa, ainakin joidenkin puiden. Ja näkymät on uskomattomat. Täältä päin on tällaiset näkymät. Täältä. Eli tässä pääsee kiertämään tällä ympäri tämän. Wow, mitkä maisemat. Wow. Uskallanko mä katsoa korkean paikan kammosana tonne? En mä oikein kauheasti pysty katsoa tonne alas. Mä tuon tästä tänne. Ja täällä nyt vähän tuulee, toivottavasti ei ihan hirveästi. Pistän mutelle tästä välistä, jos tuulee pahasti.
Aivan mielettömän upeat maisemat. Mullahan on siis korkean paikan kammo, että en pysty oikein katsomaan tonne alas, mutta katsellaan tonne kauas. Upeat maisemat. Kerta kaikkiaan upeat. Mutta nyt mä lähden kipuamaan noita portaita alas ja ne oli aika jyrkät, että toivottavasti, tai täytyy mennä siis tosi rauhallisesti, ettei käy mitään putoamishommaa. Mutta maisemat on upeat. Kuuluukohan siihen ääntä? Käki kukkuu tuolla, siis ensimmäisen kerran tänä kesänä kuulen käen kukkuvaa. Me ollaan siis siirrytty nyt tähän meidän reitille, tähän Suujärveä kiertävälle reitille. Ja täällä kauniisti järvi näkyy kimmeltää tuolla. Ja ehkä ei kuulu toi käänku, kun tässä tulee jostain tuolta, ei ihan läheltä, niin ei ehkä kuulu siihen. Mutta reitti on tämän näköinen ja järvellä näkymä siinä. Ihanaa maisemaa, oikein niin kuin suomalaista kesämaisemaa. Muuten tosi isot lehdet on jo Pihlajissakin. Kyllä nopeasti se, kun muutamat sateet tuli, niin heti kasvaa lehdet puihin. Joo, aha, nyt tuleekin haasteellinen paikka. Mennään tästä rauhassa. Mites me mennään tästä? Katsotaan. Nopeasti näytän tähän vaan, että miten jyrkkää harjua täällä on. Kattokaa, näkyykö siihen. Eli me ollaan tässä polulla tässä ja todella jyrkkää harjua ja rinnettä tonne alas. No, mut matka jatkuu. Nyt me ollaan oltu syömässä eväitä täällä tämmöisellä laavulla. Ja täällä ollaan järven rannassa. Sanoin aikaisemmin väärin, se ei ollutkaan se Suujärvi, missä kohtaa mä sanoin, että on Suujärvi. Se oli joku Määrlammi. Ja sitten mä kyllä oli siellä toisella puolella Suujärvi, mutta sitten me mennään vielä tämmöisen Kuivajärven rantaa, että täällä on nyt kaikenlaisia järviä, kaikilla on omat nimet. Niin. Mä käyn vähän kävelemässä tuossa käyn kävelemässä vähän tätä järven rantaa. Niin. Suomalainen järvimaisema. Kävellään nyt tämmöisessä lehtomaisemassa. Täällä on tosi hienoja puita on täällä. Ja no ihan tämmöistä lehtomaisemaa. Kaunista kaunista maisemaa täällä. Tämän kesän ensimmäisen metsätähden näin tällä lehtokävelypolulla. Ja sitten tuossa oli äsken metsäkurjen polvi. Ja näin poispäin, että täällä on tullut havaintoja näistä niin kuin kukkijoista. Niin ensimmäisiä havaintoja mulle tänä kesänä. No siinä olisi semmonen. Ja sinnekin on joku tunkenut roskan sisällä. No niin, tässä edessämme tai oikealla puolellamme täältä retkipopposta nähden on Kuivajärvi. Semmonen.
No niin, täällä metsän siimeksessä oli siis tommonen, en tiedä miltä vuosikymmeneltä, mutta tommonen tosi vanha roskis. Ja mä kerkesin sen nyt jo tyhjentämään siitä, se oli ehkä puoliksi täynnä tai 1/3 täynnä. Ja laitetaan tähän väliin kuva, että miltä se näytti silloin, kun nuo roskat oli vielä siinä, niin näette sen, ja nyt se on tyhjä, ja sieltä lähti roskaa metallin keräykseen, ja sitten ihan tällaista niin kuin sekaroskaa. Eli ihmiset on laittanut kaikki koirankahkapusseja, kaikki karkkipapereita ja oluttölkkejä ja muuta, miettimättä yhtään, että onko toi vielä sellainen roskis, että joskus niin kuin tyhjennetään vai not, mutta käsistä ne on pitänyt pois saada, ja täällä siis ollaan matkalla kohti tuonne järvenrantaan menossa, niin tämän näköistä maisemaa, ja tuolla toi roskis, niin semmonen siellä, ja nyt se on tyhjä. Jes, matka jatkuu. No nyt me on saavuttu tämmöiselle paikalle, missä relaillaankin sit loppuaika ennen kuin lähdetään pois. Eli täällä on tämän näköistä uima-mahdollisuuspaikkaa ihmisillä. Sitten, eli tää on tälle puolelle. Sitten on täällä tonne järven selälle tuon näköistä näkymää. Mennään vähän lähemmäs. Eli tonne on ton näköistä kesäistä järvimaisemaa. Tämmöstä. Niin nyt me jäädään juodaan ja lepäillään, taas istutaan alas ja näin, mutta ihanaa maisemaa. Olen tässä ihan järven rannassa, eli täällä. Ja täällä retkikaverit näki kyykäärmeitä täällä metsän puolella. Mä yritin tulla houkuttelemaan, että voisiko ne tulla vähän mullekin näkyviin, kun mä haluaisin nähdä. Ja en tekisi mitään pahaa, mutta ei ne nyt kyllä mulle. Ei ne mulle tullut näyttäytymään. Roskia me on täältä kerätty. Tässäkin on yksi tämmönen muovi. Ja tuolla niitä, niin kuin tuolla metsikön puolella oli, mutta ei ne halua mulle näyttäytyä. 2 retkikaverille ne näyttäytyi, mutta ei minulle. Oi harmi. Olisi ollut niin hienoa nähdä. Onko tuolla muuten roska vai? Ei, kun se on kyllä ehkä kivi. Se oli kivi. Eli tuolla ne oli. Mutta ei ne mulle halua näyttäytyä. Onko tää muovi? Ei, tää oli jotain muuta. Ei ne nyt mulle halua näyttäytyä. Joo, ei. Ei ne mulle halua näyttäytyä. Ei, vaikka kuinka yrittää katsella tonne, niin ei. Ei ne nyt mulle halunnut näyttäytyä. Sitten täällä oli tämmöiset, mutta nämä on jonkun veneen jotain niin kuin ihan julmetun painavia tollasia, niin noita me ei kyllä saada pois. Mä voisin antaa tuon roskan tosta. Mä voin ottaa siitä sen metallin. Joo, no ei se, mutta tämmöisissä paikoissa niitä sitten voi olla, mutta jotkut onnekkaat näkee ja toiset ei. Näin se menee. No niin, me ollaan täällä retkellä kerätty siis 2 kassillista sekajätteitä ja sitten tuolla on metallia. Eli tämmöinen on ollut tämmöinen sivutuotteena, niin meidän roskankeruu saali siis monikossa meidän yhteisesti, ei pelkästään minun. Niin tommoset nakataan sitten roskikseen tuolla myöhemmin matkalla. Mutta nyt me lähdetään paluumatkalle ja sanon sitten Helsingin päästä vielä loppusanat, niin näissä tunnelmissa on siis täällä
nyt oltu. Näin. Ja nyt lähdetään paluumatkalle. Onpa ollut kiva päivä. Mahtavaa. No niin, meidän tämän päivän retki on tullut päätökseen, eli olemme palanneet tänne Helsinkiin ja väsyneinä ja onnellisina. Ja pitkä päivä on kävelty tosi paljon. Hyvin monisäikeinen päivä ja nyt on kyllä lepoa vailla. Kiitos hei, että katsoit videon. Ja jos et vielä ole tilannut Roskaprinsessan kanavaa, mutta tykkäät tämmöisestä luonto- ja ympäristöaiheisesta videosta, niin olisin tosi kiitollinen, jos ottaisit kanavan tilaukseen. Ja katso ja tykkää ja kommentoi ja jaa kanavaa, niin kaikki tämmöinen tuo sitten näkyvyyttä tuolla somen algoritmeissa meille. Niin tässä kohtaa ehkä sanon vain, että nähdään seuraavalla videolla. Kiitos kun olit mukana. Ja näihin Elielin-aukion kuviin ja tunnelmiin tällä kertaa Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!